Hermani on pulassa. Minun täytyy pelastaa hänet. Hetki Liero, mitä luulet tekemään? Hyvä herra, että sitä mitä tämä näyttää. Huomentakaa heti paikalla henkin Patonen. Minua ei loukata. Haastan teidät kaksikaista. Minä, kenty pitää tulla. Minä haastan teidät ensin. Minä. Minä. Arvaani, minä autan sinua. Hetkinen, minä hänet kaadoin, joten minä autan. Hän on minun monsteri, minä autan tätä. Minä. Keskiyöltä. Nähdään. Arvaani, minä pelastin sinut. Se oli ihanaa, Flavio. Meillä on kuitenkin puheita. Mitä? Kirja, joka lähti. Isäni näin tarvitsi sille kaamialle Kamilalle. Innoittaa ainoastaan minua. Sitten varataan. Varataan metsissä. Syödään marjaa maasta. Juodaan puroista. Onko se edes puhdasta? Pelota. No ei! Muuten puhutaan niin kaupan vaihtoehtoiselta. Ehkä minun täytyy vain alistua isäni tahtoon. Kyse ei ole vaan meistä kahdesta. Isäni on joskus järpäinen. Kyse on sun isästäsi. No kenestä sitten? Onko sinulla ilmavaivoja? Minä olen raskaana. Suukoin mihin? Ja nyt vielä kaksikaista. Sinä soit kaksikaistelusta ilmavaivoja. Keskiyöllä kun on pimeä. Hukkua patoon paikalle. Sinun sijastasi. Kamerassa ilta pitää ei huomaa eroa ja homma on ratkaistu. Armaani, sinä olet nero. Ammukseni, minä pelastan sinut. Ei, kanalia! Minä sinut löytän! Ei pidä paikkaansa, neiti Rosalinda. Viettelin Isabellaa vain, koska isäntäni kasvattaa. Itse asiassa olenkin jo kyllästynyt koko maan käskymiseen. Karataan! Yritetään etsiä vuoria, taistele karhujen kanssa. Minulla on parempi suunnitelma. Pakkala tahtorinsa torkaksi tuon paikalle. Pimeässä herra Flavia erehtyy häntä luulevaan sinuksi. Eikö kuitenkin voitaisiin karaama? Armaani! Minä olen järjestänyt poikani Aateni seissukuun. Ja se tarkoittaa, että kun minä pitää oppia tie. Nyt pitää minä luulen, että se ei saa sitä kivi, vaan pääsee reagoaikaisesta. Herra Ilmoteura! Koska pitää? Tuo miestä ei saatäni herra Pantaloon. Joo, jos Pantaloon ei kuulu. Näin tuota! Hän kutsuu teidät taistelemaan odotusta viimeään. Tapaatte siis metsässä, 20 välissä, keskiyöllä. Joo, kaikki asiantuntijat on tietoa päättäviin arvittelun parhaimmillaan keskiyöllä. No, missä siis tästä? Ei! Tähän, te olette todellinen asiantuntija. No, voit kertoa, että minä... Aika! Pääsen kaksista kertaisesta yhdellä iskulla. Sain Kamilan pois ja kohta valmistan itseni aina kuulolta. Ilman vuorenpalvelija. Mitä asiaa? Tuo tietää isänä on tekemällä toista tavallaista teille. Sehän sujuu nopeammin kuin arvasinkaan. Tapaatte siis metsässä 20 välissä keskiyöllä. Miksi noin merkillinen aika? Metsässä on silloin hyvin pimeä. Teistä tulee miesukulaisia. Hän luottaa ainoastaan vain teihin. Ymmärrän täydellisesti. Voit sanoa isännällesi, että minä saavun. Ai! Kohta minä valmistan itse ihanaa kultaa. Suloista kultaa. Kultaista kultaa. Mitä katselette siinä? Eikö teillä ole töitä? Minulla ainakin on töitä. Ei ole vielä. Täällä on kovin pimeää. Aivan. Kuule, onkohan tällä niitä karttia? Tarkoitan, että haluaisin ehkä vähän päiviskellä. Kyllä, täällä on karttia. Niitä on tehtyjä kirjoja. Tule, Rosalinda, siinä on kauan. Luontosuunnasta löytyy syrjetty metsästysmaja, jossa voimme viettää jokin turvallisesti. On niin valtava pimeää. Syrjetty metsästysmaja ei ole kaukana. Eikö voitaisi palata jo kotiin? Pelota. Ei! Anna minä johdan matkaa. Missä se metsästysmaja on? Mitä te täällä teitte? Teidän pitäisi olla 20 välissä. Mitä te täällä teette? Teidän pitäisi olla 20 välissä. Minä haluan teille 2 taistelutesta ja nyt. Ei! Isabella neiti,
ettei hän ikivaarissa olisi voistanut korvaria, jolle isäntä olisi keksinyt viisasten kiviraatoitusta. Haammekin, että tuo ei voi pitää paikkansa, koska viisasten kiveä ei ole olemassakaan. Mitä? Armaan en osunut pahoittaa mieltäsi ja nyt olen pulassa, kun teille tulee se vauva. Vauva! En minä ole raskaana. Mitä vauva ei siis olekaan? Minä valehtelin sinulle. Minä olen kyykäärme, joka todellasi liittyi. Annatko sinä minulle ikinä anteeksi? Armaani, minä annan sinulle anteeksi. No mutta tämähän ratkaisee kaiken. Niinkö? Kun herra Pattala annetaan tietää, että viisastenkiveä ei olekaan, hän peruu häät. Rosalinda, mennään hoitamaan tämä asia. Ymmärrätkö sinä? Rosa. Isabella. Rosalinda. Isabella. Rosalinda. Isabella. Rosalinda. Isabella. Rosalinda. Isabella. Rosalinda. Rosalinda. Pantaloni! Katso mitä saa sitä hekunallista viiniä! Pantaloni! Dottore! Onko täällä pimeää? Kyllähän kulta on aina vaivan arvoista. Il dottore! Pantaloni! Il dottore! Pantaloni! Il dottore! Pantaloni! Il dottore! Pantaloni! Il dottore! Oi rakas! Pantaloni! Onko ilo tavata teidän? Ilo? Onko minä minun puolella? Aina mitä haluatte, teiltä suoraan asiaan. Se on siis tästä viidestä kivestä. Harri kiinni, kun tänne kutsui. Mistä on kysymys? Mitä? Herra Flavia käski. Missä herra Flavia on? Karpulan Kenen kanssa? Mulla neiti. Ennen kapitaani. Minä edestä. Mitä hiivottia? Muistelemaan pilviä. Mitä tämä tarkoittaa? Joo. Halusin paljastaa teille, että tuo mies on huijari. Mitä viisastenkiveä ei ole. Mikäkö tämä paikkansa, il dottore? Voittaa. Riittää! Tämä muuttaakin asioita. Häät on peruttu! Menetään kaunikamellan! Osa perää! Teitä. Minua on huijattu! Mitä kaikkia on huijattu? Ja minuahan ei huijata! Häät pidetään sittenkin! Huomenna! Saman tien! Menemme heti Teratanilan! Hyvä! Camilla on karannut lombardialaisen kreivin matkaan! No, dottore, miksi näin havaraava? Vuorostaan saivat toisesi ja tarina onnellisen loppuun. Ja katsokaa, tässä on meidän rommonen planin Isabellan häitä varten. Herra, minäkin olen menossa naimisiin. Mitä? Tapasti minun sinne. Riittää! Olen hyvällä tuulella. Järjestämme siis kaksoishäät ja säästämme paljon rahaa. Harkin, lähtemään kutsuja. Kyllä tällaiset saadaan. Mutta ensin kaikki sahtitumaan juhlimaan. Mainiota! Te maksatte Pantaloni! Voi hyvä yleisö. Auttakaa toki nuoria järjestämään kunnon häät. Laita tästä hatun kiertämään, laittakaa sinne kolikko ja antakaa eteenpäin. Taputtakaa mukana. Geil, wenn einer mit uns. Aber das ist schrecklich.
ist halt so ein geiler Kalender. Sinäkö? Ja sen tiedät, että säkin mä tavallaan ei Tässäkin tietysti alueella. So hat mein Großvater rausgekommen nach mir. Beziehungsweise richtig geprägt.